Joo, ja tää suunnitelma on tehty sillä tavalla, että tässä vaikuttaa olevan enemmän neliöitä, mitä tässä oikeesti onkaan. Ja Taneli! Ja alkovi on remontoitu ihan viimeistään. Joten kierrelkää ja katselkaa vaan ihan rauhassa. Entäs putket? Jos mä tästä lähdenkin jatkamaan matkaa. Putket, mitenköhän ne Jaa, mutta tässähän meillä onkin Ossi. mies, joka tuntee tämän taloyhtiön putket paremmin kuin... Paulan mies! Miten Ossi. Onko tähän taloyhtiöön odotettavissa Paska. remonttia lähiaikoina? Ismo, lopeta! Ei oo, ei tosiaan. Jos ei sitten joku älykääpiö taas laita Paskaa. kiekkaa pönttöön. Joo, Asiahan on sitten sille selvä. Senorita! Joo, mutta tämän taloyhtiön putket on kunnossa ja vesi virtaa vapaasti Eduskuntaan. suuntiin. Ja moitteettomasti. Niin, tehän voitte testata sen tuolla toiletissa. Turvekylvystä. Ja katsokaapa samalla. Velkoja. Pinnat on ehjät ja saumat ne on suorassa. Seppo, tää ei oo mikään kirjasto. Mitä helkkaria? Ei paljon Paraskin puhumaan! kalliskin. Voit sä antaa mulle vähän? Sitkeyttä vaan. Mä sanoin, että tärkeintä tässä on tää puuhailu, eikä sunkaan se lopputulos. Siitä sait. Mitäs jos sä sanoisit itses irti? 5 eurolla. Mutta mä oon nyt tullut siihen vaiheeseen elämässä, että... Haluut sä turpaas? Ja sä ootkin fiksu tyttö. Hei tyttö! Niin, ja alkovia tutkiessa niin kannattaa kiinnittää huomioon... No,